tällä videolla kesän ensimmäiset ajot, 25 metriä lukkoperä hajalle, oh yeah, ja vesipumppu rikki, aivan mahtavaa, ja se pysähtyykin melkein. No niin, kattokaa. Eli meillä jatkuu Jarru Satulan asennushommat täällä. Jarru Satulan, kun Jarru pääsylinteri. Eli putket puuttuu, me laitettiin eilen tämä siihen paikallensa. Mutta nämä pitäisi nyt saada pujoteltua. Näitä pitää vähän sen, nämä on vähän liian pitkät. Mun pitää vähän nämä taivutella. Laitetaan tämä perimmäinen varmaan ensimmäisenä. Eli tämä tulo pitäisi saada tänne alle, tänne. Niin laitetaan se nyt tuonne. Eli taitetellaan tämä putki tuonne vähän nätimmin. Ja sitten muuten tämä, tässä menee putki, niin se on tuon ahtopainemittarin. Mä otan sen tästä kohtaa pois. Se on huonolla paikalla, se ei tarvitse olla täällä. Tämä on ihan syvältä tämä homma. Tämä ei ole ok näin, koska sehän tulee pakoputken tilille. Pakoputken kanssa mulla on sitten suunnittelu, jahka nuo putket saadaan tuohon kiinni. Sitä pitäisi alkaa suunnittelemaan, että mistä kohtaa se nyt taivutellaan. Tästähän se oli vanha reitti, että saisiko sen menemään tästä alta. Tekisi tuohon, tulisi tupla mutka. Ja sitten pitäisi varoa sitä, että se ei edelleenkään osu tähän. Pitää vähän miettiä. Paljonkin pitää miettiä. Ja lämmin se putki tulee olemaan, eli siihen tarvitaan lämpösuojaa. Ja lämpösuojan hankkiminen taas nostaa investointeja. Mutta tutkitaan. Eli laitetaan nuo putket nyt tästä. Taitellaan nyt tuo putki tuonne ensin. No niin, se meni kuulkaa tosi siististi. Tuo putki taittui tuonne. Se lähtee nyt tosiaan tälle renkaalle tähän. Nyt takajarruille menevä putki, se pannaan tuonne. No niin, sieltä lähtöä kuulkaa putki nyt takajarruille. Nyt seuraavaksi tämä etujarruille menevä putki. Ja tässä vaiheessa mä varmaan luulen, että mä irrotan nyt tuon putken pois edestä, kokonaan tuon ahtopaineputken. Ja nyt kun meillä tulee erikoisadapteri tähän, jonka syyhän oli se, että tämä on paksumpi kuin mitä alkuperäisessä tuohon, niin mä laitoin sen hollille tästä nyt toisesta päästä ensiksi tämän pätkän ja tähän teen nyt taivutukset niin, että saadaan tämä sopivalle etäisyydelle. Noniin. Se menee siitä näppärästi. Nämä on kireällä. Sitten kun laittaa kiinni ja kun nestettä, niin sitten nähdään, että tuleeko sieltä, alkaako sieltä vuotamaan jostakin. Laitetaan nyt tuohon ensimmäiseen säiliöön tästä ensiksi ja siihen on kumminkin helpompaa laittaa ja lorina käy. Johonkin se siltä menee. Tuo takimmainenkin pitää ottaa melkein auki tuolta. Saadaan sinnekin. Siinä on vähän hommaa. Mä en muista, yhdistyykö se suoraan näistä säiliöistä, kun ainakin täällä on nyt nestettä. Se taitaa olla, että se saattaa olla, että se yhdistää sen näin. Nyt siellä on jarrunestettä. Nyt kokeillaan heti painaa täältä. Tuntuuko miltään? Periaatteessa ei varmaan kauheasti tuntumaa ole, koska siellä on kaikki ihan ilmaa järjestelmässä ja tyhjänä, niin ei täällä varmaan mitään tuntumaa ole sillä lailla, mutta tuntuu kumminkin, että jarruja käytetään. Ja käsijarruhan meillä on täällä. Täällä on joka tapauksessa järjestelmässä jonkun verran. Täällä on niinku jäänyt se neste, koska tää tuntuu, että tää jarruttaa. Tää ottaa ja ottaa niinku kumminkin, tuota jotakin tuntumaa. Eli meillä on seuraavaksi sitten järjestelmän ilmausta. Mutta nyt se joka tapauksessa ei tätä nyt heti mitään kadonnut, että se tullaan näkemään, pelaako vai eikö pelaa. Me siirretään riftingiransit tuonne sisälle, vähän sen käytellään tuossa ja katsotaan, koska jarruja pitää saada ilmattua. Ja tuolla tilassa, missä nyt riftingiransitti oli, niin on erittäin huono ilmata jarruja, erittäin huono. Mutta
Tuossa näitte pikkusen, kun mä liikutin, niin ainut jarru, mikä toimii tällä hetkellä, on tuo, itse asiassa tuo, se käsijarru. Kyllä, siellä on toimintaa. Samalla tuossa kun mä kaasutan, niin mä huomaan, että mun käteen lentää jotain märkää. Sillä tulee jäädytin nesteet jostakin. Sillä tulee jäädytin nesteet jostakin, enkä tiedä mistä. Jostakin tulee, ja mä epäilen sitä, että tuolla on tuo vesipumppu sökönä. Mä epäilen, että vesipumppu on sökönä, ja sieltä tulee jäädytin nesteet pihalle. Hohojakka. Onpas tämä kuulkaa mielenkiintoinen. Luotaa se. Vähän siltä kuulkaa näyttää, että tuollaista oikein kunnon kitkalukkoperää, niin ei vissiin kannattaisi tuollaiseen vehkeeseen laittaa, nimittäin nyt just kun mä ajoin tota driftingiransittia tuonne talliin, niin kuulkaa, lukko perä hajos. Elikkä ei perä, ei toiselta puolelta ainakaan vedä, elikkä mä en tiedä, hajosko meiltä perä. Siis tällä vehkeellä ei pääse edes radalle asti ajamaan, niin tästä jo hajoaa kaiken näköistä. Eli meillä on nyt perä hajalla ja meillä on nyt vesipumppuhajalla, eikä me keritty saamaan tuota edes sille mallille, että tuolla tuplaturposysteemillä olisi päästä ajaa. Vähän ottaa nyt lihan päälle. Katsotaan, mä että päin puhu paskoo. Katsotaan, miltä se perän toiminta näyttää. Se ei nimittäin näytä hyvältä. Kuten näitte hyvin, niin perä ei toimi, laitehan ei nouse tuonne. Tässä käy nyt sellainen ilmiö, että tuo perä pääsee joustamaan nyt niin paljon, että tuo rengas ottaa tänne puolelle kiinni tuohon, mutta se ei saisi silti estää kokonaan tämän. Nyt se estää, kun tuo jarruttaa tuonne, niin tämä estää kokonaan tuon pyörän liikkumisen, eli jos meillä periaatteessa tuo pääsee luistamaan nyt, tuo perä niin kuin toimii, eli sieltä ei ole akseli poikki, mutta nuo kitkalukkoon mekanismit, jotka hankittiin tuliterä uudet liian kalliilla rahalla silloin aikoinaan, niin ne ei toimi, eli täällä pitäisi olla kemppilukko, niin silloin tämä voisi toimia kaikista parhaiten. Eli nyt herää epäilys, että kun me käytiin silloin ensimmäistä kertaa tällä vehkeellä radalla, niin mahtoiko tämä toimia ollenkaan niin kuin lukkona kunnolla, eli mahtuuko tämä perä kumminkaan kunnolla lukottaa asfaltilla, vaan luistiko tämä silloin jo, eli sorallahan tämä piti, kyllä, joo,
mutta antaako nuo, onko tuo sen verran löysä kumminkin tuo, että tuo ei ole tarpeeksi kireä. Sitähän joo, siellä on kitkalukko, levyt ynnä muut, niin sitähän saa kiristettyä sieltä. Mutta en mä aio luovuttaa. Meillä on nyt aika paljon tässä hommaa, eli tässä tarkoittaa nyt sitä, että tässä on nyt jarrujen kanssa työstämistä ja tämän perän kanssa työstämistä, että olisiko tässä nyt niin kuin maavara kohillansa? Jes, saja on tallis nyt. Mä sain sen loppuviimein tosta irti, mun piti vähän tunkkailla perään. Nostetaan tuo taka-akseli ilmaan, niin nähdään, että tuo on varmasti ok kunnossa. Siis, että se ei toimi. Sellainen homma, että tuossahan on kitkalukkoperäsysteemi, niin tällainen perä on erittäin huono hitsattavaksi. Se täytyy olla avoin perä, jonka hitsaa. Eli se on aiheuttaa ongelmia, kun mulla ei sellaista välttämättä ole. Elikkä nyt kun meillä on vaihde vapaalla, huomaa, vaihde pitää olla vapaalla, sen takia, koska moottorihan me ei jakseta pyörittää käsin. Eli nyt kun meillä on tuo rengas maassa, kuten huomaatte, noin, ja tätä rengasta pyöritetään, niin jos tää rengas pyörii vapaasti, se pyörii, se ottaa ihan vähän vastaan, niin tuorenkaan kuuluisi pyöriä kans. Eli tarkoittaa käytännössä katsottuna sitä, että nämä molemmat takarenkaat pitäisi pyöriä yhteen, menaan yhteen suuntaan tuonne päin, jos lukkoperä toimisi. Eli äsken, kun lähdettiin nostamaan ajoneuvoa tuohon tänne tallia kohti, niin täällä tapahtui jotakin, joka rikkoi meidän lukkoperän, ja se on siinä. Kyllä tämä on lukottanut. Sen mä tiedän ainakin, että betonilattialla sitä on kuovitettu ja se on toiminut. Mutta kuinka hyvin se on sitten toiminut tuolla asfaltilla, niin sitä en tiedä. Mutta minä kiitän ja se nähdään. Me nähdään. Hei hei.